niin, se on Keksu täällä taas. Ja joo, eli mä koitin tehdä videota siitä mun Let's Playstä sillä tyypillä tai sillä jutulla, mutta se feilas. Siitä tuli niin lyhyt, kun kaveri tuli 100 oikeallaan, mutta ei kyllä tästäkään varmaan hirveän pitkä tuu. Tästä tulee varmaan joku 5 min. Tälleen. Niin. Ja nyt mennään hakkaa puuta. Mä tiedän jo minne mä teen talon. Mä teen talon, kato kun tossa on se ihme. Vieressä on se ihme jungle, niin mä teen sen viereen. Teen talon, että siihen tulee mun talo. Ja jos haluatte, niin mä voin sitten laittaa Mediafireen tämän niin kun Let's Playn nimen tai tämän Let's Playn ton mapin. Sitten kun tää on tarpeeksi hyvä. Ja sitten varmaankin. Ja sitten toiseksi, että meidän iskä tuli käymään tällä, niin sen takia tästä ei tule varmaan hirveän pitkä. Joo, ja sitten kysyn, tai laittakaa, jos et ole vielä subanneet sitä kanavaa, niin supatkaa sen, minkä mä laitoin viime videon tai niin kuin linkkiin. Tai tähän. Joo, eli siis tohon aion tää talon. Ja muuten jatkossa, että jos luulette, että mulla on joku moodi, niin ei ole. Mutta mä aion ehkä ladata sen Optifinen. Mutta se ei ole mikään semmonen modi, että siinä tulee mitään kamoja tai too many items. Ei oo sen tapainen yhtään. Vaan semmonen poistaa lakipiikit. Semmonen modi tavallaan. Ja sitten varmaankin seuraava video. Tänään on keskiviikko vai torstai. En mä tiedä, mut lauantaina on varmaan tubessa yksi video. Jos ei oo, niin se on sitä ennemmin jo. Mutta, tai luulin ainakin, että sitä ennemmin on jo yksi video tubessa. Mutta, ja muistakaa kattoo muuten HD:nä. Niin. HD:nä. Joo. Vitsi lehmä. Niin, HD:nä muistakaa kattoa ja muuta tämmöstä. En tiedä nyt onko tää symmetrinen, mutta ihan sama. Katsotaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ei oo. Ihan sama. Joo. Ja sitten vitsi noi on ärsyttäviä. Niin. Niin seuraava video varmaan tubessa lauantaina. Tai meillä on vähän kyllä huono netti, et en tiedä onko lauantaina vielä. Ja tälleen, että mä taidan lopettaa ihan justiin. Mun kaveri ottaa tuolla ulkona. Niin, sen takia. Niin mä aion kohta lopettaa. Toi. Ja toi. Ja no, moro.